se, että Paavo Lipponen on jo aloittanut sodan jälleenrakentamisen. Niinpä onkin järkevää, että lue tässä meillä aluksi, mitä Paavo Lipponen ja hänen kanssasoturinsa, joka on Tapio Honkamaa. Joka Tapio Honkamaa on Sodan ja rauhan keskuksen muistin projektipäällikkö. On siis Sodan ja rauhan sellainen muistikeskus olemassa. Ja ajan suunnassa, eli Kaczynski ja Pravdassa, oli keskiviikkona 30. marraskuun viimeisenä päivänä tällainen juttu. Sotahistorian tuntemus estää vastakkain asettelua. Mehän muistamme, miten varatuomari Niinistö lausui muutama vuosi sitten, että vastakkainasettelun aika on ohi. No, joka tapauksessa näin kirjoittavat nämä herrat. Suomi valmistautuu merkittävään sukupolvenvaihdokseen. Sotaveteraanien joukko harvenee nopeasti ja pian kaikki talvi- ja jatkosodan rintamilla olleet miehet ja naiset ovat poissa. Tiedon ja ymmärryksen tarve ei silti katoa. On välttämätöntä, että uudet sukupolvet saavat tietoa ja ymmärrystä siitä, mitä Suomessa tapahtui vuosina 1939-1944. Kansakunta ei saa koskaan unohtaa sotaa. Niinpä tässä Sari Näreen kirjassa sivulla 158 lukeekin näin. Kyllä sotilasta pidettiin Sotkamossa kovasti. Se näkyi siitäkin, että lähtöpäivän sunnuntaina lähtökello 13.30 sankareita oli saattamassa pitäjän naiset. He parveilivat Kirkonkylän raitilla. Ja voi sitä lihan piilotusta, mikä Sotkamon aseman viereisessä metsikössä ja ratanvarsiparin bensaikossa tapahtui. Siellä ei tytöt eikä rouvatkaan ulostelleet toisiaan, vaan koko seutu oli kuin yhtä siskon petiä, jossa naitiin vieri vieressä. Siellä oli tietenkin suurin osa sellaisia, jotka antoivat vain yhdelle miehelle, tosin useamman kerran lyhyen ajan kuluessa, mikäli oli aikaa. Mutta paljon oli myös sellaisia tyttöjä ja rouvia, jotka antoivat iloiten, iloista antajaa Jumala rakastaa, niin kuin maailma antaa, eikä kuten sana opettaa. Niinpä hotellin tytöt olivatkin varanneet käsilaukkuunsa paperilakanan, jonka he levittivät allensa. Siellä oli muutamien luona jopa jonon poikasiakin, sillä jokainenhan toki tarvitsi rintamalla lähtiessään puhdistaa ruiskunsa ja monet useampaan kertaankin. Minä kävin siellä erään rouvan kanssa kaksi kertaa ja sitten vielä viime hetkellä vielä maitotalon tytärkin tahtoi. Siellä oli edes hotellin tyttö samassa paikassa koko aamupäivän ja aina oli joku naimassa ja pari kolme odotti aina vuoroa. Eikä tämä ollut ainoa, jota niin kovin haluttiin. Niitä oli toki monta samanlaista. Ja jos mistään, niin tästä sitä puhuttiin paljon ja kauan, ja puhutaan vieläkin, kun vain kaksi sellaista aseveliä tapaa, jotka tuolloin olivat Sotkamossa. Sotkamon jymy oli perustettu siis selvästi. Mistä se, Sari Näre, tämmöisen kertomuksen olet löytänyt? No, hyvät kuulijat, tämä aineisto, joka on mun päälähteenä, niin on suomalaisen kirjallisuuden seuran kansanrunousperinteen ja kansanrunousarkiston korsuperinneaineistosta. Eli siihen kuuluu haastatteluja ja myös veteraanien omia kertomuksia, joita he itse kirjoittivat 260 kertaan verran. Ja sitten mä oon ottanut siitä sitten, tai koska omaa luokkaa seksille ei ollut siinä aineistossa, niin mä kävin sen mikrokortiston läpi kokonaan ja sitten sieltä poimin näitä aiheita, kertomuksia, jotka liittyvät seksiin, eli niitä sitten kertoi 80 kertojen kohdalla. Ja tämä nyt kuvaa sitä puolta tästä aineistosta, jota sitten konsuissa kerrottiin tämän tyyppisiä juttuja. Ehkä tämä Sotkamo jollain tavalla loistaa omalla erityislaatuisuudellaan tämän aineiston kohdalla. Mutta sotahan on sellaista aikaa, että siinä tavallaan niin kuin nämä äärielementit pääsee valloilleen ja tämä edustaa sitten sitä toista laita. Suomalaisen kirjallisuuden seuraajan järjesti tämän korsuperinteen keruun joskus 1970
71-72, siis se on sikäli epäluotettavaa, kun silloin se oli Kekkosen aikaa, että se voi olla tuohon pysähtyneisyyden ajan materiaaleja, vai onko se, miten sen tutkijana on, no, onko se luotettavaa? Niin, mutta sitten toisaalta silloin niin kun oli olevinaan tämä niin kutsuttu seksuaalinen vallankumous tässä, ikään kuin se henki leijui. Ja silloin sotaveteraani. Esimerkiksi minun nuoruuteni päällä. Uskaisivat hekin kertoa, että me ja mekin. Niin siis, mutta minähän olen tulkinut, että tavallaan tämä sota-aika oli jonkinlainen sykäys tämmöiselle niin kuin seksuaaliselle vallankumoukselle. Se oli toisaalta hyvin ristiriitainen aika, että me harjoitettiin tai edellytettiin varsinkin naisilta kotirintamalla, mitä mä kutsun siiveystalkoiksi, eli naisten tuli pidättyä, jos heillä ei ollut mitään vakituiskumppania, niin he tavallaan tasapainoille sen kanssa, että missä vaiheessa ikään kuin antautuu lähempään tuttavuuteen. Sitten toisaalta miehet, tai siis semmoisen kanssakäymiseen, sitten toisaalta miehet olivat siellä korsuissa, heillä oli tämä yhteinen asenta, he jakoivat niin kutsuttu naisen puute, ja siihen sitten niin kuin liittyy kaikenlaisia ilmiöitä. Tämä aineisto kertoo tai ajoittuu niin sanottuun jatkosotaan, joka päättyy, niin kuin tiedämme, Neuvostoton armeijan torjuntavoittoon, koska Neuvostoton armeija pystyy torjumaan omalle valtioalueelleen tulleen hyökkäyksen. Ja siinähän siis se jatkosota oli semmoinen, että Suomessa oli kaksi erillissotia. Saksa kävi erillissotaansa ja Suomi kävi erillissotaansa. Että oikein hyvää erillissotimista, mutta talvisota, tässä ei ole materiaalia lainkaan talvisodasta, mikä ei varmaan ymmärtänyt siitä, että talvisota oli ensinnäkin lyhyt ja siinä oli paljon tekemistä, mutta tämä jatkosota oli sellainen, että ensin mentiin ja sitten oltiin pitkät vuositolkulla ja sitten tultiin pois. Ja se aineisto, jota käytetään, joka on kertynyt sinne suomalaisen kirjallisuuden seuran arkistoon, niin se on siis siihen olemisvaiheen, lähinnä sen niin sanotun asemasotavaiheen. Kamaan. Jos mä ajatellaan juhannuksen tienoita 1941. Me muistamme, että Olavi Paavolaisen synkkä yksinpuhelu alkaa siinä juhannuksen aluspäivinä. Niin silloinhan pantiin toimeen liikekannallepano, joka tarkoitti sitä, että ainakin 400 000 Suomen miestä. Kenttäarmeijan vahvuus oli suurimmillaan 500 000 melkein. No sanotaan, että monta sataa tuhatta, ehkä lopulle 400 000 Suomen miestä lähti pois kotoansa. Siellä oli tuommoisia NHL-nuorisoliigan ikäisiä kurdeja, mutta siellä oli myös aikuisia miehiä. Ne lähtivät pois kotoansa ja kotiin jäivät naiset. Ja se tarkoittaa ensinnäkin, Sari, sitä, että mihin viittaat monta kertaa, että yhteiskunta sekä sosiaalisesti että maantieteellisesti lähti valtavaan muutosmyllekkään. Moni sotkamolainenkin oli varmasti pääsi ensimmäisen kerran kotikuntansa ulkopuolelle, tai moni helsinkiläinen näki ensimmäisen kerran joku lehmän tai muun maalaisen. Niin siis yhteiskunta oli jatkuvassa liikkeessä, kun mentiin niin kuin edestakaisin kotirintamaan ja rintaman väliä, niin varsinkin nämä tilanteet mahdollisti näitä kohtaamisia semmoisten vastakkaisen sukupuolen edustajien kanssa, joita ei entuudestaan tunnettu. Ja monelle niin kuin rintamalta kotiin lomalle tulevalle miehelle, niin tämä oli tämmöinen yksi kohta, kun päästään sitten ikään kuin vähän niin kuin juhlatunnelmiin, kun tullaan sieltä, niin siinä sitten jotkut kuvaa, miten he sitten jo tavallaan niin kuin, tämä seksikin jollain tavalla liittyi sitten siihen juhlatunnelmaan. Mutta sitten taas naisten kannalta se oli vähän silleen hankalampi juttu, että naisten piti kuitenkin jollain tavalla pitäytyä sitten siinä heiltä edellytyssä kaksinaismoralistisessa hengessä edellytyssä niin kuin pidättyväisyydessä. Että, ja samalla sitten kuitenkin se tieto siitä, että luu voi jäädä käteen, jos ei nyt tavallaan tartu niin tilaisuuksiin. Et, ja naiset joutuivat tasapainoille tämän kanssa niin kuin kohtuuttomastikin. Mutta mennä Sari siihen asiaan, aloitetaan alusta.
Sä oot nainen, niin sulla on jonkinlaista kokemusta luullisia miehistä. Sä tiedät, minkälaisia me miehet olemme ja mitä me tarvitsemme. Eikö niin? Miehiäkin on monenlaisia. On vai? Ai jaha. No siinä puhuu kokemuksen ääni. Selvästi. Mutta kyllähän me Suomen miehet, kuulemme, olemme Suomen miehiä. Ja sitten kun meidät siirretään tuonne, me lähdemme tekemään suurinta Suomea ja liittymään menemään Euroopan oikein ytimeen, joka oli siis Euroopan ydinhallintolaki Itä-Karjalassa siihen aikaan, niin me majoituimme Korsuihin ja meitä tuli tämmöisiä miesporukoita. Miten meidän elämämme alkoi, kun kyllähän sä tiedät, mitä mies tarvitsee, että sen tarvita sen selvemmin sanoa. Minkälaista oli meidän elämämme siellä Korsussa? Kerro. Niin siis, Eikä nyt niinkään tästä taistelupuolesta ole kiinnostunut. Niin siis mä oon tulkinut, että ne saat olla niitä ensimmäisiä paikkoja, missä miehet saivat jonkinlaista seksuaalivalistusta toisin toisiltaan, mutta että esimerkiksi monethan ei ole vielä koskaan kokenutkaan naista. Että ne oli niinku poliittisesti alaikäisiä suuri osa rituaalimiehistä. Ja he saattoi sitten korot höröllä varsinkin nämä poitsuet kuunnella, kun isommat kertoneet naisjuttuja. No mutta kun se, tietysti näin, että siitä on puhe, mistä on pula. Ja nyt tämä aineisto kertoo, tämän perusteella käy ilmi, että siellä saa semmoisen kuvan, että me emme sieltä mistään muusta puhuneetkaan kuin naisista ja vitusta ja tällä tavalla nussimisesta ja panemisesta. Niin, siis sehän oli se, että puhutaan vitusta, ettei tule riitaa. Niin se oli tällainen niinku... Vittu oli tämmöinen yhdistävä. Nimenomaan. Ja se oli niinku maanpuolustuksen semmoinen niinku yksimielisyyden tae. Paavo Lipponenhan puhuu, eihän puhu vitusta mitään, mutta hän puhuu kyllä yksimielisyydestä. Täällä näin. Ja erittäin hyvä ajattelija on Lipposen Paavo, mutta kun sanoit, että seksuaalivalistus ja niin poispäin, niin siellä oli monenlaista. Siellä oli niitä, jotka puhuivat seksijuttuja, ja sitten oli niitä, jotka eivät niinkään puhuneet. Mitä porukkaa olivat ne ahneimmat kertojat, ja mistä ne kertoivat? Niin se on mielenkiintoista. Veteraanipolvi edustaa vielä sitä, voisiko olla tämmöistä vanhaa tarinankertojapolvea, että he on elänyt, kasvaneet semmoisen niin kuin akustisen kulttuurin ilmapiirissä, eli silloin ei ole vielä tämmöistä visuaalisuutta, joka tunkee joka paikka ja tavallaan varastaa meidän mielikuvituksen tai sille, sen tilan, joka sitten helposti täyttyy kuvilla. Eli mä jotenkin näkisin, että tämä on tosi luovaa sukupolvea ollut tämä veteraanipolvi. Että tavallaan semmoinen kalevalainen niin kuin kansanperinne vielä vaikutti siellä ja näitä arvostettiin, näitä hyviä jutunkertojia. Että ei se nyt ole niin kauhean väliä, että oliko se nyt ihan tarkkaan totta ne kaikki kertomukset, että monet oli totta kai liioteltuja. Mutta että heillä oli sitten niin kuin hyvä status, jotka osasi kertoa näitä meheviä naissuttuja. Ja kun tarvittiin asemasotavaiheessa viihdettä, niin tämä oli yksi sellainen viihteen muoto, että jaettiin näitä seksijuttuja miesten kesken. Mitä tarkoitat, kun sanot, että nämä korisuissa tästä naisista ja panemisesta ja vitusta puhuminen oli myös seksuaalivalistusta? Miten niin? No, siellähän miehet sai kuulla esimerkiksi niin kuin naisen elimien yksityiskohtia, mikä on niin kuin yksi kuvaus oli tuossa kirjassa, että joku oli vähän hahmottanut väärin, niin miten ne naisen elimen niin kuin osat menee. Ja sitten myös, että minkälaisia naiset saattaa olla, mitä siinä niin kuin kannattaa tehdä. Ja ihan siis niin kuin, nämä pelkät kertomukset toimivat ikään kuin sen suuntaisesti, että monet rintamiehet esimerkiksi kertaa elämässään kuuli edes tämän. Mutta me muistamme, miten pyhä apostoli Paavali sanoo, että vaikka hän ei ollut korsuelämään viettänyt, mutta hän oli huomattava seksuaaliterapeutti ja sanoi, että parempi naida kuin palaa. Ja jos siellä korsussa, niin eihän se perkele siihen, ei se riitä, että jotkut kertoo härskejä juttuja. Me ei pitäisi päästä panemaan. Miten se tapahtui? Miten tämä realisoitui? Meidän Suomen miesten konkreettinen, reaalinen seksuaalinen ahdistus. No oli näitä 50 unia tai Euroopan karttoja. Mitä se tarkoittaa? Niin siis ne oli tämmöisiä yöllisiä siemensyöksyjä,
Et jotkut kertoi just sitä, että kun kuuli näitä juttuja, niin saattoi alkaa niinku seistä. Ja se oli ihan hyväksyttyä, se oli ymmärrettyä, mutta sitten jos niinku kaveri alkoi tyydyttämään itseään siellä niinku muiden läsnä ollessa, niin se oli niinku pahjan pohjimmainen. Kato, sehän se Mooseksen lakihan kieltää jo masturboinnin. Meissähän ei kukaan koskaan masturboinut, koska me odotamme Mooseksen lakia. Niin, se oli myös ajan henki, että silloin varoiteltiin masturboinnista, että ehkä se oli sit sisäistetty niin syvästi. Mutta sitten toisaalta, että jos joku lähti siellä niin kuin itsekseen ikään kuin vetäytymään omiin olonsa ja niin kuin pystyi runkaamaan, se tavallaan ikään kuin hylkäsi sen kaveriporukan. Että sitä voi ehkä ymmärtää siltäkin kannalta, että miksi sitä ei suotu. Että nämä Euroopan kartat oli ihan niin kuin ok. No mutta mistä me saimme naista sitten? Älä kiertele. Mistä me saimme naista siellä Itä-Karjalan korvessa, kun me teimme suurta Suomea ja vapaata Eurooppaa? No siellä oli yhtenä tämmöisenä, jos me puhutaan Itä-Karjalasta, niin kutsuttut maatuskat oli yksi tällainen, mitä saattoi yrittää kokeilla. Jotkut kertoi, että olivat yllättyneitä siitä, että he eivät olleetkaan niin aina helppoja kuin mitä oli jotenkin ajateltu. Sitten se porukka, jota häirittiin, erityisesti oli kaikki nämä pesulonaiset tai huoltotehtävissä olevat. No, lotat oli ehkä täältä seksuaaliset häirinnät ehkä paremmin suojattu. Ja sitten siinä välissä oli tämän häirinnän osalta niin nämä sotilaskotin sisaret, että tavallaan niin kuin Knutpippin esimerkiksi on niin kuin hahmottanut, että tässä oli semmoista kolme peruskategoriaa, ne lotat oli tavallaan niin kuin kunnioitetumpia, tosin heihinkin saattoi liittyä kaikenlaista tahraamista. Ja sitten nämä pesulanaiset oli ikään kuin yleistä riistaa. Ja nämä oli työvelvollisia naisia, jotka niin kuin päätyi näihin huoltotehtäviin. Ja mä niin kuin tulkitsin, että he, mä sanon loppuun. Että he tavallaan työnevollisuuslaki niin altisti naisia, jotka lähetettiin tänne Itärintamalle, niin seksuaaliselle häirinnälle. Minkälaisia naisia määrättiin työvelvollisiksi? Se ei koskenut varmaan kaikkia. Mutta se Fanny Luukkonen esimerkiksi ei joutunut työvelvolliseksi. No siis varmaan näitä, siis mä en ole sitä tutkinut tarkalleen, että ketkä päätyvät työvelvollisiksi, mutta siis nämä, jotka eivät hakeutuneet lottatöihin. Lottatyö tavallaan ehkä suojeli tämmöiseltä jossain määrin, mutta sitten pahimmassa asemassa olivat nämä irtolaisnaiset täällä Kanta-Suomessa, jotka siis katsottiin, että he olivat tämmöisiä työtä vieroksuvia, harjoittivat pahellista alkoholipitoista ja miespitoista elämää. Niin näitä sitten yleisen työn ja kulkulaitosten ministeriön kautta niin komennettiin metsätöihin. Tämä on siis semmoinen, mikä vaatisi lisätutkimusta. Et mähän löysin sieltä, kun minua pyrittiin kirjoittaa yksi esipuheen, niin mä sitten kävin kansallisarkistossa semmoisia mappeja läpi, missä löytyi tuolta rakennuslupapapereiden seasta näitä komennuksia tänne metsätöihin. Että tavallaan metsäteollisuus käytti hyväkseen sitten näiden niin kuin köyhien naisten työvoimaa. No nyt on käynyt ilmi, että siellä rintama-alueella oli siis niin kuin sitä alkuperäisväestöä, niitä maatuskoita, niin kuin sanottiin, mutta ne eivät antaneet oikein. Niin, kyllä niitä suhteita syntyi ja lapsia syntyi about sama määrä, mitä niin kuin saksalaisten kanssa naisille lähinnä siellä tuolla pohjoisessa. Että ehkä jotain 700 enemmänkin ollut, että kyllä niitä, ja miehet aika siis ei voi kyllä sanoa, että he mitenkään rehellisiä, kaikki rehellisiä asioilla olisi ollut tai rehellisesti ikään kuin tai vastuullisesti toimineet näiden Itä-Karjalassa asuvien naisten osalta, että monet vähän niin kuin vilunkeinoin pääsi suhteisiin näiden naisten kanssa, koska he käytti sitä semmoista suhteellisen niin kuin, ehkä meidän kannalta katsottuna niin vapaamielistä niin kuin kulttuuri, siltä osin vapaamielistä, että
että niin kuin siellä ajateltiin niin, että jos mies lähti suhteeseen, niin se oli jotenkin niin kuin lähtökohtaisesti sitoutunut siihen suhteeseen. Ja ei edellytetty, että se liitto rekisteröitäisi, että sitä sitten suomalaiset miehet käytiin. Tässä on vielä semmoinenkin mielenkiintoinen tieto, että Neuvostoliiton rikoslaki ei tuntenut aviorikosta. Eli siellä siis naisen status ainakin muodon puolesta leikalla toisenlainen kuin meillä. Niin, ne niin suhtautuivat tietyllä tavalla vakavasti siihen, esimerkiksi ja myös siihen, että jos tuli lapsi tai tuli raskaaksi, niin ei ollut tämmöistä niin aborttien tekemiskulttuuria, mikä siis Suomessakin oli kyllä aika monen riski, että siitä saatoi päättyä vankilaan. Ella Vuorikin on kuvannut esimerkiksi sitä, niin kuin, joka sitten myös oli köyhien naisten osalta paljon suurempi riski. Ja myös se, että jos avusti abortissa, niin saatte päättyä vankilaan. Ja ensin siihen, että siis, kun me Suomen miehet olemme siellä siis rintamalla, niin naisia on näitä pesuloissa ja näissä tekee näitä työvelvollisia muita. Sitten on niitä maatuskoita, paikkakunnan siis alkuperäisväestöä. Ja sitten ovat nämä lotat, joka on aika myyttinen tai myyttiseksi tehty kategoria Suomen naisia. Ja ainoa nyt, mitä meidän kuuluu lotista tietää, on ehkä se, että Väinö Linna tai Paavo Rintala ovat vähän häpäisiä. Mutta miten on lottien laita? Naisiahan oli ihan tavallisia ihmisiä, eikä mitään. Niin tämä kirja alkaa tämmöisellä kuvauksella, että yksi lotta muistelee tai ikään kuin tiivistää, että niin kuin toisilla vietit on suuremmat kuin toisilla. Että lotissakin oli näitä, mutta se oli kuitenkin suhteessa siihen määrään hyvin pieni, about 0,5% luokkaa. Lottien mustan kerran mukaan oli jotain 1100 tämmöistä rikettä, joista mä lasken, että ehkä 250 olisi suunnilleen koskenut tämmöistä sukupuolisuuteen liittyvää, nyt oli niin kuin tullut sukupuolitauti tai tullut raskaaksi tai niin kuin sen tyyppistä, että sehän on tosi pieni määrä niin kuin lottien. Mutta se, mikä tästä kirjasta tulee selvityksestäsi erittäin tärkeällä tavalla esiin, on se, että miten, jos me puhumme rintamalla oleista Suomen miehistä ja rintamaolosuhteissa oleissa Suomen naisista ennen muuta lotista, niin me miehet, niin kuin tietysti meille kuuluukin, me saimme hyvän kohtelun, ei meitä valvottu, kun taas sen sijaan lottajärjestö valvoi omiansa äärimmäisen tarkasti ja siinä ja monen hairahtuneen lotan, hairahtuneet otat ovat ihania, niin hairahtuneen lotan oikeutta ja arvoa ei kukaan puolustanut, koska se järjestön maine. Niin tämä Pia Uussonilla oli. Tämä on aika, siinä on pari aika järkyttävääkin kertomassa siitä. Siinä on se Pia Uussonin aineistosta niin se yksikin tapaus, missä niin kun Lotta tapaa vähän niin kuin nykyajan tapaan olisi vaatinut seksuaalisen väkivallan tekijän asettamista vastuuseen tekosistaan, mutta sitten Lotta-järjestö piti oman maineensa vaalimista tärkeämpänä kuin tämän yksittäisen lotan seksuaalista itsemääräämisoikeutta. Eli jos suhtauduttiin lottiin tällä tavalla, niin ei ole sitten ihme, jos he ei ole hirveästi kertonut myöhemmin niin niistä tilanteista, esimerkiksi just seksuaalisesta häirinnästä, jonka kohteeksi on saattanut joutua. Ja tosi vähän on semmoista kuvausta jälkikäteen lottakirjallisuudessa. Eli niin kuin ajan henki oli silloin vielä se, että nainen on jollain tavalla itse vastuussa siitä, jos joutuu kohtaamaan seksuaalista häirintää. Ja tämähän on ihan semmoisessa niin sukupuolierottelukulttuurissa ihan tyypillinen kuvio vieläkin. Niin, se on naisten vika. Kato, pojat on poikia ja miehet on miehiä. Kai sä tiedät sen, että niin, no sen takia tarvitaankin tämmöistä niin kuin esimerkiksi feminististä herätystä tässä suhteessa, että älä rupea puhumaan politiikkaa. Kyllä. No sittenhän meillä oli naisia oli ne lotat, sitten oli sotilaskotisisaret, oli pesulan irtolaisnaiset, sitten oli paikalliset maatuskat, mutta sitten oli kirjeenvaihtotoverit. Se on aivan uskomaton no. Trafiikki. Kerro meille siitä. Joo, siis suurimmalla osalla miehistä oli joku kirjeenvaihtotoveri, niin kutsutulla suurkirjeenvaihtajilla oli useampia. Osa kehitti jotain systeemejä, että semmoinen
Ehkä semmoinen perusintressi kirjanvaihtoon oli ainakin nyt tuon Korsoperinne aineiston mukaan se, että saadaan niitä paketteja. Niin, ja tässä suhteessa maalaiset oli parempia kuin sitten nämä kaupunkilaiset, koska siellä oli parempia. Maalaisnaisilta sai läskiä ja voita ja pullaa. Niin, jotkut miehet kehitti erilaisia systeemejä, että miten niin kuin, et semmoiset turhat ikään kuin karsittiin sieltä pois, joilta ei niin kuin, tule tämmöistä hyötyä. Siis täytyy muistaa, että rintamamiehet ei pystynyt kartuttaa omaisuuttaan silloin siellä asemasodan vaiheessa. Paitsi, että jos he saatto niin kuin pelaamisella jotenkin niin kuin, päästä semmoisiin asemiin, että tuli hyvät voitot. Nämä niin brändäs se puolina toisin, niin kuin kotirintamalla brändättiin itseään myös samalla tavalla kuin siellä rintamalla. Että ollaan sellainen somekulttuurin juuri oli ehkä tässä kirjanvaihtosysteemissä. Ja millä tavalla, Sari, se syntyi sitten? Ukkomiehet tietysti kirjoittivat kotiin puolisollensa. Mutta sitten se oli semmoisia oli nuoria perheettömiä miehiä, joilla ei ollut vakisuudetta. Miten ne loivat kirjeenvaihtosuhteen? Miten ne löysivät itsensä kirjeenvaihtopartnerin? Oli niin kuin erilaisia tapoja. Oli ilmoituksia lehdessä, sitten oli tämä siis kirjeenvaihtoon halutaan niin, tyypille. Niin, ja sitten oli myös nämä kirjeet tuntemattomille sotilaille, että sitä niin oli järjestelmäkin osittain jossain kohti luomassa. Mutta sittenhän sitä pyrittiin myös vähän säätelemään, että esimerkiksi just tämä niinku, tämmöisen materiaalin tai rahan tai pakettien ruinaaminen, niin sitä ei katsottu sitten päällystössä hyvällä niinku loppupeleissä. Mutta sitä kautta osahan tietysti sitten niinku piti näitä kirjanvaihtokumppaneita sen takia, että kun päästään lomalle, niin sitten saataisiin seksiä. Että siellä on niin kuvauksia tuossa aineistossa, että miten niinku, jotkut naiset kirjoittaa aika silleen niin kuin vihailevastikin, että tämä olisi niin kuin mahdollista tämmöinen niin kuin oma seksi. Ja sitten tietysti syntyi niitä suhteita myös näistä kirjanvaihtokumppanuuksista. Että se monen lähtöön kirjanvaihdolla. Niin kuin, siinä on aika hämmästyttäviä seikkaa. Siellä niin kuin on muutamia sankareita, jotka peluttavat äitiä ja tytärtä. Ja kaikenlaista sellaista. Ja sitten tapahtuu ikäviä nalkkiin joutumisia ja niistä karkuun pääsemisiä. Ja jotkut sankarit joutuvat ilmoittamaan, että pyytämään kaveria se ilmoittaa, että tämä kaveri on kuollut. Että nyt pääsee naisen kynsistä, niin, kynsistä tai joku, pakoon. Tai jonkun niin kuin vaimo vastaakin niin kuin, tietämättä sille. Niin kuin, oli kovia juoruamaan ja sitten niillä huomasin, että siellä oli parikin tapausta siinä, missä jonkun aviopuoliso nainen rouva siis, ja hänen ystävättärensä olivatkin olleet olivatkin siis saman miehen pauloissa taikka no yhtä kaikki niin sitten oli meidän pitää ajatella sitten oli olemassa kotirintama, jonne me miehet pääsimme lomalle. Mitä siellä oli noin seksin kannalta Suomessa, meidän suomalaisten sotilaiden kannalta siellä lomalla? Mitä siellä oli tarjolla? No tietysti, ja mitä me halusimme? Jos oli vaimo, niin kuin se oli pakko mennä sinne, se on koko köyhän kuolema. Niin, siis, mutta ei se aina ollut ihan saletti, että vaimo niin kuin suostui seksiin, koska niin kuin, silloin ei ollut vielä kunnon ehkäisyväline, että kondomituotanto oli kyllä alkanut 30-luvulla, mutta sitten kumia tarvittiin sotateollisuuteen, että niin kuin suomalaisten tämä ehkäisytilanne oli heikompi kuin saksalaisten. Tällainen vaikutelma syntyi tuosta aineistosta, että saksalaisilla oli tämä kumi parasto parempi. Ja se saattoi olla yksi tekijä, minkä takia niin kuin naiset sitten oli ehkä kiinnostuneita saksalaisista. Tosin siinä oli muitakin tekijöitä, kuten se, että huhuttiin naisten keskuudessa, että saksalaista saa esiin ja jälkileikkiä pasuiseksi. Eli niin sieltä tuli tavallaan tämmöisiä niin kuin,
uusia modernimpia seksitapoja Suomeen. Että on aika suorasukasta se, että ei siinä kauheasti esileikkiä harjoitettu noissa kuvauksissa, että suoraan vaan asiaan mentiin niin kuin tämän aineiston perusteella. Kyllä Suomen miehen tunnet, totta kai, mutta Germanihan teki kaikenlaisia, Germanihan teki ihan siis niin kuin lähestymislentoja ja kaikenlaisia tämmöisiä, tuli liitäin, laatain ja naiset vampautuivat niihin germaaneihin sitten. Jotka sitten vielä... Ja olihan ne, niin kuin Kalle Päätalo kirjoittaa, ne komeempiikin. No siellä siis kotiin, kun miehet menivät kotirintamalle, niin siellä oli siis niin kuin niillä, joilla oli vaimo, niillä oli vaimo. Entäs niillä, joilla ei ollut vaimoa, tai muuten ne olisivat pakoida puolisoansa? Niin, piti sitten kehitellä kaikenlaisia niin kuin keinoja, jotta tämä, mitä sitten kaverit kysyi, kun tuli takaisin, että saitko pillua, se oli se, niin kuin, mitä nyt kuvattiin, niin ensimmäinen kysymys, että se oli niin kuin tärkeää saada, jos sattuisi vaikka kuolemaan sitten sieltä lomalta palattua. Elikkä siinä sitten oli näitä, paitsi näitä kirjaviritelmiä, niin sitten oli myös satunnaista seksiä. Ja tuosta aineistosta tuli se vaikutelma, että se oli vähän tämmöistä yksityisyrittelijyyden pohjalta, jos nyt oli tämmöistä vaikka maksullista tai sitten vaihtokauppaa tai tämmöistä, että semmoista niin kuin organisoidumpaa prostituutiota ei sota-aikana näyttänyt laajemmalta ainakaan näiden aineistojen pohjalta. Ei siellä ollut mitään tämmöistä sote-järjestelmää, kyllä siellä oli tämmöinen yksityinen yrittelijäisyys. Ihan selvästi tämän aineiston perusteella. Nyt on Sari niin, että historia tarjoaa mahdollisuuden oppimiseen, mutta menneisyys ei tuputa tulkintojaan. Tarjolla pitää olla riittävästi ja monipuolisesti tietoa kansakuntamme kohtaloista. Tässä ilmapiirissä on tärkeää saada kuuluviin oikeaa, useita näkökulmia huomioon ottavaa tietoa. Tehtävä on laaja ja erittäin vaativa, eikä oikotietä ole tarjolla. Menneitä sotia on käytettävä vihan lietsonnan ja tulevien sotien ehkäisemiseen. Sodasta kertominen on hyvää rauhantyötä. Kersantti muistelee korsuperinneaineistossa renkiaikojaan. Sen talon omisti semmoinen leskiemäntä, ehkä se oli jo ainakin hyvin lähellä 60, jos se ei ole vähän ylikin. Se oli ollut leskenä jo 10 vuotta. Sitten siinä oli tytär, joka oli ollut kaupungissa. Se oli naimisissa, mutta sen ukko oli joutunut miehen taposta linnaan. Ja se oli tullut kotiinsa semmoisen 16-17-vuotiaan tyttönsä kanssa. Minä aloitin siitä keskimmäisestä heti taloon tultuen. Lienikö vielä viikko ollut talossa, kun se tuli yhtenä iltana minun perässäni talliin kuselle ja alako härnätä. Ja siitä se alako. Ja sittenhän sitä naitiin harvaseen päivä aina jossakin. Ja tuolis kersantti ja jatkaa. No sitten me jäätiin kerran tytön kanssa kahdestaan silloin talavella, kun ne vanhemmat taiset lähti hevosilla seuroihin noin 10 kilometrin päähän. Sen talon vanhimman naisen veljen taloon. No minä loikoilin sinne sängyn päällä. Se oli semmoista hämärän aikaa ennen navetalla ja talliin menoa. Niin se tyttö tuli siihen sängylle vehtailemaan. No naiset siis aina tämmössä. No hetihän minä sen ymmärsin, mitä se on vailla ja näin sitä. Navetta ja tallityöt tehtyä näin uudestaan. Ja sitten aina silloin tällöin, mutta en kovin usein, kun se oli tytön äiti, jota piti panna. No sitten se oli se heinäntekoaika. Ja oltiin takaniityllä ajamassa heiniä kahdella hevosella. Tyttö ajoi toista hevosta, minä toista. Keskimmäinen naisista ja yksi tilapäisesti talossa oleva aukko teki kuormia ja talon vanhin emäntä oli latomiehenä. No sille tuli jotakin asiaa tulla alas sieltä heinän rintuuksen päältä ja se pyysi, että ottaisin häntä vastaan. No heittäytyi sieltä laskeutumaan jalat edelle. No se tuli sieltä kohdalle ja sehän jäi valmiiksi jalat levällään sopivalle hollille ja niinhän minä vetäisin siitä luukun auki, kun siinä oli semmoiset luukkupöksyt. Ja näin sitä heinärintuusta vasten. Ja sillähän se olikin koko talon paras vittu. Se kun oli ollut 10 vuotta ihan käyttämättömänä, niin siihen oli kasvanut uusi piikuus. Se oli niin tiukkaa ja pimpsakkaa, että sillä nuorimmallakaan ei ollut niin hyvää. Ja se osasi tarjotakin paremmin kuin ne nuoremmat. Palkkakin nousi heti, kun palkanmaksija alkoi saada pitkän puutteensa jälkeen. Niin? Toteamme, me vaan puolustin, että jatkamme. Niin. Joo, tässä sota-aikana niin vanhat
varakkaat naiset oli hyvässä kurssissa, että täällä olisi varmaan niin kuin hyvä määrä niin kuin monilla meistä. Pentti Haanpäällä on yksi sydänaikainen novelli, joka kertoo varakkaasta Oulussa olevasta varakkaasta yksinäisestä naisesta, joka tarjoaa tämmöisiä hoivapalveluja nuorille lomasotureille. Nyt on semmoinen seikka, että tässä meillä ei ole mitään syytä epäillä, että nämä kaverit, jotka kirjoittavat näitä juttuja, joita olet käynyt läpi, että ne valehtelisivat, ainakaan kovin paljon, että siinä on tietysti on sen kalavaleen, on siellä kaiken maailman ihmeellisiä, no ne naintikilpailutkin voivat olla kyllä ihan realistisia kuvauksia. Mutta asia on oikeastaan se, että mennään takaisin sinne Korsuun, niin käy ilmi, että ja korostat sitä moneen kertaan, että seksistä puhuminen ja naisista puhuminen ja vitusta puhuminen ja panemisesta ja nussimisesta puhuminen oli sellaista, sellaista toimintaa ja semmoista yhdessäoloa, joka paitsi nostatti maanpuolustustahtoa ja erektiota tietysti, niin ei nyt tuhonnut, mutta liensi aika lailla yhteiskunnallisia hierarkioita, siis ensinnäkin armeijan välitöntä hierarkiaa, upseeria ja sotamiesten, ja sitten yleensä yhteiskuntaluokkien välistä. Tämä on aika tärkeä puoli. Se oli tavallaan tämmöistä vastadiskurssia, mikä, siis mä viittaan tähän Knut Pippingiin, joka on kirjoittanut omien armeijan tai siis ritmakokemustensa pohjalta väitöskirjansa. Akademiin kuuluisa sosiologian professori sitten aikanaan, 40-luvun. Kompania pienoisyhteiskunta. Hän on tämmöinen. Se on olemassa myös suomeksi. Jari, kompania pienoisyhteiskuntana. Hänellä on tämmöinen näkemys, että se semmoinen jermuilu ja semmoinen vastaan hangoittelu, mitä Linnakin kuvaa Tuntemattomassa sotilassa, niin se oli silleen niin kuin funktionaalista, että se tietyllä tavalla niin kuin loivensi armeijan hierarkioita. Jos ajattelee vaikka tämä Rokan hahmo, joka kyseenalaisti kaikki tämmöiset turhat kivien asettelut ja näin, niin semmoinen niin kuin turha pokkurointi, niin se vei siltä terän, että nämä miehet niissä korsuissa, niin ei ne välttämättä tämän Pippingin kuvauksen mukaan, niin jos tuli vaikka uusi päällikkö siihen, niin suoraan alkanut ikään kuin, niin kuin alistumaan tämän tahtoon, vaan se koeteltiin se mies ja sille pantiin vähän vastaan. Ja sen piti jollain tavalla niin kuin läsnäytyä siihen porukkaan. Niin tässä on vähän samantapainen virre tässä seksuaalikerronnassa, että se merkitys oli tietyllä tavalla niin kuin olla osa tämmöistä vastaanhangottelun diskurssia puhetta. Ehkä se oli tämmöistä niin kuin, tietynlaista niin kuin karnevaalilla on tyypillistä asettaa niin kuin hierarkiat päälailleen. Mutta se merkitys on ollut niin kuin tiivistää sitä ryhmähenkeä, yhteishenkeä ja se on ollut tavallaan sen sodankäynnin palveluksessa. Eli jos ajatellaan vaikka semmoista hyvin hierarkkista systeemiä, niin siinähän miehet ei välttämättä uskalla ehkä toteuttaa samanlaista luovuutta, mitä silloin, jos heillä on tämmöinen hyvä yhteishenki ja he tuntee toisensa niin kuin tätä kautta, jos nämä miehet on niin kuin jakanut omia haaveitaan ja kokemuksiaan, niin he on oppinut tuntemaan toisensa paremmin. Että tavallaan seksuaalikerronta on ollut senkin palveluksessa, että miehet on voinut niin kuin kehittää solidaarisuutta keskenään. Niin viime kädessä se on sitten ollut tämän taistelutahdon palveluksessa tämän tyyppinen niin kuin vastadiskurssi. Että tässä on tämmöinen, niin kuin mulla on tämmöinen pippingiläinen tulkinta täällä taustalla. Et mä liitän sen tähän samaan. Pippi, silloin aina vaan mielessä tietenkin. Mutta sitten näissä kertomuksissa on yhtenä perusluonteena siis myös se, että
että upseerit eivät ole lainkaan niin kovia panomiehiä kuin noin tavallaan. Niin se on tavallaan sitä samaa. Siinä aikalaisessa siinä pannaan halvalla niitä ja, niin. Ja sitten kun on se kun iso naintikilpailu, se yksi huora siellä, jota nussitaan oikein kunnolla ja otetaan aikaa ja muuta, niin senhän voittaa sen porukan kaikkein huonosaattoisin. Niin, tämmöinen, joka ei kunnolla, kuvataan näin, ettei kunnolla osaa kirjoittaa. Että siinä tavallaan siinä tarinassa toteutuu tämä hierarkian kääntäminen. Ja nyt nämä nussijat sitten käyvät vanhoina miehinä tasavallan presidentti Sauli Niinistön leipäjonossa ja heitä me palvomme niin kuin jotakin faaraoita. Näin maailma etenee. Mutta mä vielä tästä sosiaalisten hierarkian niin kuin tasoittumista tai uudeksi asettamisesta. Voisin ajatella näin, että voisiko näin ajatella, Sari, että kun me miehet siellä, kun me puhumme vitusta ja naisista ja panemisesta, niin meistä tulee jonkinlaisia veljiä vitussa. Mm-hmm. Että siis, että syntyy semmoinen maskuliininen, aika jotenkin ihan melkein pyhä tai sellainen maaginen solidaarisuus. Niin se on jännä, että siellä koisuu. Joka voittaa niin kuin objektiivisen hierarkian ja kaikki semmoista. Jonkinlainen pyhäin yhteys. Joo, siis se on jännä, että sinne näissä, se vaikutelma, mikä syntyy tästä korsuhengestä, on sellainen, että siinä ei niin kuin tavallaan kilpailla naisista, vaan ikään kuin avitetaan niin kuin veljeä näissä. Niin kuin, kaveria ei jätetä. Niin, myöskään siltä osin. Et esimerkiksi näissä kirjeiden kirjoittamisessa oli tämmöistä, niin kuin kirjoitettiin yhteisesti tai autettiin jotain muuta vähän huonompi kirjoitustaitoista niiden korsukirjeiden vaatimista. Niin, ja sitten kun mentiin naisiin, niin sitä toinen antoi harhautusapua ja kaikkea tällaista. Niin, kaikkea tämmöistä vilukipeliä oli siinä yhteisesti harjoitettuna. Vielä yksi asia, ennen kuin menemme korsusta sitten kotirintaman naisten puolelle, niin on se, että sanoit, että masturbointi, runkkaaminen, se oli semmoinen, jonka harjoittaja katsottiin, joka oikeastaan pantiin porukasta pois. Mutta miten on homoseksuaalismin laita? Mehän tiedämme, että vuoteen, mihin saakka homoseksuaalisuus oli Suomessa rikos. Ja sehän on olemassa vieläkin, siitähän näkevät kauhukuvia kaikki Suomen kirkon genitaaliteologit, joiden ykkösryhmä on Suomen evankelis-luterilaisen kirkon piispat. Nämä Jumalan uittomiehet, Herra Jumala. Ja mutta nyt on, tästä käy ilmi, että vaikka homoja on varmasti ollut siihenkin aikaan, niin ne eivät tässä korsujen seksuaalikerronta maailmassa ja normaalissa korsun arjessa, niin ei figuroida oikeastaan lainkaan. Niin, siis siellä ei mikään mitään homofobiaa. Niin siis silloin elettiin vielä semmoista aikaa, mitä Jan Löfström on tulkinut, että sillä ei ollut tämmöistä niin kuin syvää merkitystä vielä täällä homoseksuaalisuudessa ja kyläkulttuurissa. Että se oli, jos joku oli homo, niin se oli sitten vähän semmoinen, meni vähän niin kuin muukin tämmöiset, vähän jota kutsuvat kylähulluista ja näin, että se oli vähän erikoinen. Että se nyt on semmoinen, että osa, siellähän oli kuitenkin niin kuin, toi Tiina Vatanen on tutkinut noita seksuaalirikoksia jatkosodan ajalta, niin oli näitä myös homoseksuaalisuudesta syytettyjä. Ja he saattoi olla vähän ihmeessä, että ei he edes tiennyt, että on jotenkin niin kuin rikos. Mutta sitten tuossa korsuperinnän aineistossa, niin siellä on niin kuin viittauksia siihen, että tämmöistä ei niin kuin huomattu tai havaittu. Ei ollut myös Knut Wippingillä on tämä maininta, että eivät huomanneet tämän tapaista toimintaa. Mutta mulla on se oletus, että siinä saattoi olla tämmöistä korsukohtaista eroa, että joissakin korsuissa sitten oli tämmöisiä tapauksia, voi viitata vaikka Kati Mustolan haastatteluihin, että ja sitten tämä meidän suuri sankarimme Tomo Finland, Touko Laaksonen, niin hän on myös kuvannut sitä Helsingin osalta, että tietynlainen homoseksuaalinen alakulttuuri näytti kehittyvän sodan aikana Helsinkiin. Mutta homoseksuaalismi ei ollut semmoinen ongelma sodan aikana näköjään, kun se on sitten ollut näihin päiviin saakka ja vieläkin oikeastaan on, koska homojen pelkää jää. Joo, se tuli, Sandra Hagman tutkinut tätä
tehnyt väitöskirjassa tästä aiheesta, että tavallaan niin kuin natseilta tuli tämä ajatus siitä, tämmöisestä viettelyteoriasta, että tämä opittu homoseksuaalisuus, että sitten sodan jälkeen tämä ikään kuin, niin kuin ryöstäytyi, jos näin voi sanoa, niin kuin tämmöinen pelko, että nyt niin kuin miehet oppii homoilemaan siellä, saavat pahoja vaikutteita toisiltaan. No, mehän emme kaipasimme vittua toisin kuin on homo. Mutta nyt me olemme käsitelleet nyt tätä korsupuolta ja meidän miesten elämää. Minkälaista oli naisten olo sitten kotirintamalla? Mm. Ne joutuivat olemaan kotirintamalla yhtä monta vuotta kuin me miehet siellä etulinjassa. Ja niillä oli pulaa, aivan samaan kuin meillä miehillä oli pulaa naisista, niin niillä oli pulaa miehistä. Mutta naiset olivat sikäli kovemmassa tilanteessa, että ensinnäkin joutuivat tekemään hirveästi talon töitä, maataloustöitä samaan aikaan, kun me pelasimme korttia ja puhuimme naisista. Ja toiseksi on niin, että meitä miehiä, meidän seksuaaliteettiamme ei valvottu niin kuin teidän naisten, koska teidän piti olla siveitä. Mm. Koska meidän Suomen vapaus perustuu siihen, että akaton siveet eivät anna vieraille. Miten se, minkälaista oli teidän naisten olo silloin jatkosodan aikana siellä kotirintamalla? Mm. Niin tästä täytyy muistaa, että tämä kirjahan nyt on tavallaan miesnäkökulmasta, kun se perustuu tälle korsuperin aineistolle. Että naisten kannaltahan se tilanne oli todella rankka, varsinkin silloin asemasodan aikana, että se oli ihan vääristynyt se koko sukupuoliasetelma, että naisilu tekee 2-3 töitä. Siellä aika vääränä, että ei siinä kauheasti varmaan suurimmalla osalla naisilla seksihalut sitten niin kuin myöskään sen oman työmäärän takia hyödynnyt. Mutta sitten oli justiin nämä, mistä nämä miehet siellä korsuporukoissa etupäässä justiin jakoivat näitä kokemuksiaan. Tämä pieni ryhmä naisia, joita katsottiin pahellisiksi, ns. Huonoiksi naisiksi, jotka jollain tavalla niin kuin olivat vientiensä vietävissä ja varsinkin just kun sota-aikana liikuttiin paljon ja tuli näitä uusia kohtaamisia, missä ei ollut sosiaalista kontrollia, sitä kylän silmää, valvaa silmää läsnä, niin ne sitten mahdollisti just tämän tyyppisiä kohtaamisia, että voi niinku tavallaan niinku, vähän niinku hormonitasolla olla kontaktissa toisen kanssa. Eli se oli hyvin ristiriitainen se sota-aika. Paitsi naisten ja miesten aseman osalta myös sitten niin kuin sen naisten kannalta ihan kohtuutonta. Tässä voi sanoa myös niin, että meillä miehillä oli sikälikin erittäin helppoa, että meillä oli toisemme, meillä oli korsumme ja se korsuyhteisö, jossa me voitiin puhua naisista ja vitusta, mutta teillä naisilla ei ollut tätä korsuyhteisöä. Niin, sitähän ei ole ihan varma, että mitä kaikkea naiset ovat sitten keskenään saattaneet jakaa. Siitähän ei ole kertomuksia. Tähän siveystalkoisiin kuuluu myös se, että ei niin kuin kerrota, ei kuvata sitä. Sehän on menevään pornosuuntaan, jos alettaisiin niin kuin konkreettisemmin kuvata niin kuin omia kokemuksia. Et naisten niin kuin tähän perinteeseen ei ole kuulunut se, että naiset olisivat niin kuin kuvannut nämä yksityiskohtaisesti, mitä nämä veteraanit on kuvannut 70-luvun alussa näitä kokemuksia. Että kyllä naiset, kun on ollut, kun kuitenkin monet on saanut lapsia, niin kyllähän nyt jotain kokemuksia naisilla on ollut, mutta ei he siitä kirjoittaneet samalla tavalla kuin mitä nyt tähän korsuperin aineistoon on päätynyt. Onko näin, että me miehet olemme kavereita, me olemme solidaarisia keskenämme, mutta te akat ette ole solidaarisia keskenämme. Te ette jää kokemuksia. Te ette puhu sillä tavalla keskenämme kuin me miehet. No sä et vaan tiedä. Se ei ole vaan kirjoihin päässyt kaikki. Mutta on jotakin merkillistä, että kun on päivän selvää, että naisilla on enemmän, ehkä fiksumpia naiset ovat enemmän ilokokemuksia kuin meillä junteilla miehillä. Mutta merkillistä on se, että juuri, että nämä naisten kokemukset eivät kirjoitu. Mm. Niin, koska se on jollain tavalla, se herättää sitten epäilyä, että jos niin kuin joku nainen lähtee kuvaamaan omia kokemuksiaan, että vielä 90-luvulla Elina Haavio-Mannilan aineistossa naisen aseet kirjassa, muistaakseni se oli sillä otsikolla, niin ne oli kyllä etupäässä ehkä lottia, että sekin ehkä niin kuin,
kertoo, että miksi näistä ei ole silleen kirjoitettu. Niin se ei ole vaan ollut soveliasta naisille tämän tyyppinen kuvaus. No kun me olimme siellä rintamalla ja pelasimme korttia ja puhuimme naisista, me ajattelimme meidän naisiamme siellä kotona, niin sitten oli näitä, pitää muistaa, että pelkästään Lapin läänissä oli pelkästään Natsi-Saksan, Suomihan kävi erillissotaa siis, niin oli pelkästään Lapin läänissä oli Saksan armeijan sotilaita monta kertaa enemmän kuin koko Lapin läänissä oli suomalaisia asukkaita. Saksalaisia sotilaita oli Suomessa 200 000, ne jostakin vaan ilmaantui, kun Vaasan poliisipäällikkö soitti sisäministeriö, että mitä kun täältä tulee vierestä sotaväkeä, millä aletaan. Sisäministeri ei ollut tiennyt mitään. Mutta tulipa tietämään. No yhtä kaikki, niin me siellä Korsussa mietimme, että nyt ne germaanit ovat siellä ja ne vievät meidän naisemme. Tästähän on julkaissut tästä asiasta tutkimuksia nyt niin kuin siis suomalaisten naisten ja saksalaisten suhteesta. Miten ne figureerisivat? Miten ne kuuluuko näiden asioiden miettineen, miten ensinnäkin meidän korsukeskusteluun? No kyllähän se miehet oli siitä huolissaan, että nyt ne vievät. Ne saksalaiset, meidän naiset. Ja sitten yksi tämmöinen niin kuin ikään kuin tarinatyyppi oli se, että miten niin kuin saksalaisille, voisiko sanoa, jollain tavalla kostetaan tai pelastetaan. Siellä oli muutama kertomus esimerkiksi, miten niin kuin suomalaissotilaat pelastaa saksalaisten kynsistä, niin kuin saksalaisten seksuaalisen väkivallan uhalta naisia. No sitten oli tietysti meidän naisiamme oli uhkaamassa myös venäläisiä sotavankeja. Neuvostoliiton armeijan sotilaita tuli sotavankina ja vaikka niillä ei varmasti ollut yhtä komea tunivormut kuin saksalaisilla sotilailla, koska on vankeja, niin hyvännäköisiä viriläjä miehiä sieltäkin tulee. Minkälaista haittaa meille, Suomen miehille oli näistä? Miten, missä vai veivätkö ne myös meidän naisiamme? Niin, olihan siellä niitä jotain kuvauksia. Myös siitä, että lähinnä nyt viittaan toisen kerran aineistoihin, missä annetaan kyniin tämmöisille, jotka on päätynyt sitten viettelemään näitä suomalaisia naisia täällä kautta Suomessa. Mutta ehkä se ei nyt ole kuitenkaan niin suuri uhka tai koettu niin suurena uhkana kuin nämä saksalaiset. Kuvitellaanpa, että sitten sota päättyy. Ja niin kuin tiedämme tilastoista, Suomen vuodesta 1939 vuoteen 1945 vappuun mennessä niin melkein 100 000 suomalaista miestä tapettiin sodassa. Ja naisia ei likikään niin paljon kuollut eikä tapettu. Miltä se näytti sitten, kun sota loppui? Miten tapahtui, kun me tulimme sieltä Korsusta tulimme takaisin sitten teidän tykönne kotiin, niin miten sitten asioita, mitä tapahtui yhteiskunnassa, mitä tapahtui suomalaisen yhteiskunnan seksuaaliteetissa ja seksuaaliteetin realisoinnissa sitten? Miten se, kun se hirvittävä poikkeustila päättyy? Niin, siis kaikkihan me tiedämme, että täällä meistäkin on osa tätä niin kutsuttua suurta ikäluokkaa. Että sitten tietysti pantiin toimeksi, mutta monethan oli henkisesti ja fyysisestikin niin haavoittuneita, että se loi myös kitkaa naisten ja miesten välillä parisuhteissa. Että monet naiset joutuivat kannattelemaan miehiään, jotka silloin ei ollut tämmöistä diagnoosia kuin posttraumaattinen stressihäiriö, joka diagnosoitiin vasta 70-luvulla Vietnamisodan jälkeen, että miehet sitten keskenään hoitivat itseään niillä keinoin, mitä he olivat Korsussa oppinut, eli viina ja just tämä niin kuin tarinankerronta pelattiin, mentiin, häivyttiin niin kuin rintuaveljien kanssa usein moneksi päiväksi ja tavallaan sillä tavalla hoidettiin sitä rikkinäistä ja särkynyttä psyykeä. Että tavallaan ne, joiden kanssa oli koettu ne karmeet sotatapahtumat, niin he oli se ikään kuin todistaja sille kokemukselle. Niin monen oli vaikea jakaa sillä tavalla tunnetasolla sitä kokemustaan, että osa oli ja
jankutti niitä kokemuksiaan ja osa sitten hiljeni. Että tavallaan se trauma niin kuin ääripäät, että toiset sulkeutuu ja toiset sitten aggressiolla oireilee sitä kipua. Mutta sitten varsinkin miesten keskuudessa sukupuolitautien määrä levisi tai nousi, kun tultiin sieltä rintamalta, että olisiko siinä sitten niin kuin ollut jotenkin niin kuin yhteisessä käytössä olevia. Tätä mä en ole tutkinut, että miksi just nimenomaan miesten keskuudessa ne tautitapaukset nousi. Että niitä oli, jos mä nyt oikein muistan, jotain 21-22 000. Ja naisilla tämmöinen niin kuin nousu tapahtui siinä jatkosodan niin kuin keskivälin jälkeen, mikä viittaa siihen, että naiset on joutunut niin ihan leivän pitimiksi käyttää myös sellaisia keinoja, joissa joutuu niin kuin tekemään ehkä jotain sellaista, mitä rauhan ajan olossa ei tekisi. Avioerot sitten lisääntyi sodan jälkeen, kun oli tehty niitä nopeita, osittain myös lomalle pääsy syistäkin avioliittoja, että siitähän sai pientä ylimääräistä lomaa, jos meni naimisiin. Niin tavallaan tämmöiset ongelmat tuli siihen päälle. Jos me ajattelemme että vuonna 39 alkaa sota ja se päättyy, sotatila päättyy vasta sitten 45 lopulla. Ja on ihan selvää, että se on jonkinlainen poikkeustila. Silloin on kaikki sallittu ja mikään ei ole sallittu, mutta asiat ovat niin kuin nimenomaan seksiin liittyvät asiat, ihmisen seksuaalisuuteen liittyvät asiat järjestyvät aivan, tai ne oli pakko järjestää toisella tavalla kuin rauhan aikana. No nyt kysymys kuuluu, että jotain mielenkiintoinen asia olisi tietysti tietää sun arvio siitä, että jos me ajattelemme, miten meidän suomalaisten seksuaalisuus on järjestetty 20-luvulla ja 30-luvulla, ja miten se sitten tuli järjestymään vuoden 45 jälkeen, niin millä tavalla tämä sodan poikkeustila, tämä interregno, millä tavalla se muutti, vai muuttiko se meidän suomalaisten seksuaalista olemistamme? Oliko 45 jälkeen, palasimmeko 30-luvun auvoon vai mitä tapahtui? No ehkä se jollain tavalla syvensi semmoista seksuaalista pragmatismia, eli Suomessahan oli ollut tämä niin kutsuttu yöstelyperinne, ei ehkä ihan joka paikalle levinneinä, mutta kuitenkin niin kuin, siis semmoinen perinne, jossa naiset tai nuoret tytöt nukku aitoissa ja sitten niin kuin, nuoret samanikäiset miehet saattoi käydä kolkuttelemassa ja sitten tyttö saattoi nyt jollekin avata ovensa ja naimisiin mentiin usein sitten vasta kun oltiin varmaan siitä, että suku jatkuu. Niin se oli tietyllä tavalla pragmaattinen käytäntö. Suutarin tyttären aitasta kuuluu kuiskaus hiljaa. Niin. Mutta sitten sota-aikahan niin kun syvensi sitä pragmatismia, kun oli aikaa vähän ja tilaisuudet piti käyttää heti hyväksi. Mentiin tosi nopeasti sitten asiaan monessa tapauksessa. Että tavallaan se silleen saattoi niitä estoja viedä pois se sotatilanne tai tavallaan niin kun nopeuttaa näitä prosesseja, missä sitten päädytään sänkyyn. Niin, niin jos mä ajattelen meidän sukupuolikulttuuria tällä hetkellä, mä oon tutkinut nuorten sukupuolikulttuuria joku 15 vuotta sitten, niin se on mielenkiintoista, että kukaan nuori ei katsonut pahalla sitä, jos mennään niin kuin, no mulla oli 52 vuotta siinä mun aineistossa. Että jos mennään samana iltana sänkyyn, vaikka itse niin ei tehtäisikään, että sitä vaan hyväksyttiin, että mennään tulee suoraan niin kuin asiaan. Et voi olla, että sota-aikana on jonkinlainen niin kuin juuri tälle tämän tyyppiselle
aika suorasukaiselle toiminnalle, että tämä rakkaus ei ole semmoinen teema, joka kauheasti kukoistaisi niin kuin meidän kulttuurissa. Se on jopa semmoinen kansanperinte, jos on vähän sellainen niin kuin kyseenalainen, että jos liikaa niin kuin ikään kuin, että voi olla niin kuin helposti höynäytettävissä, jos on niin kuin liikaa rakkaus suuntautunut. Sulla on tässä mielenkiintoista tässä johdannossa ja keskellä kirjaa on toisaalta tämä rakkaus, joka ei kuulu seksiin, ja sitten on toisaalta tämä huomattavan folkloristin eli kansanperinteen tutkijan Satu Alpon mynttä, Satu Apon mynttämä teksti Vitun valta ja Vitun voima, joka on tärkeämpi ja suurempi kuin mikään rakkaus. Rakkaus on ihan huuhaata. Ai sä asetat noin tolleen nyt tälle. Tämä on tälle kysymys. Se on myös mielenkiintoinen tämä, mitä Satu Apo on tutkinut, tämä perinne, tai just käyttänyt näitä kansan perinneaineistoja tästä vitun merkityksestä. Niin yksi sellainen tapa, mitä harjoitettiin, oli tämä harakointi, eli siirtymätilanteissa tämä harakoitava meni naisen haarojen alta, ja sillä vitulla oli tämmöinen sekä tässä tapauksessa suojaava merkitys, mutta vitulla on myös ollut semmoinen voima, että se on saattanut tehdä pahaa, eli niin kuin se oli tämmöinen maaginen elementti, jota voisi tulkita siellä korsuissa tavallaan niin kuin, vähän niin kuin manattiin silleen niin kuin suojaavana tekijänä, eli miehet jako niin kuin tätä vitun kaipuuta ja se tavallaan niin kuin voimaantuivat siitä vitusta, jos näin voi sanoa. Erittäin mielenkiintoinen on yksi sivujainen kirjassa. Se on se, että kun kerrot näistä irtolaisnaisista ja huonotapaisista naisista ja niiden itsellisyydestä sodan aikana, niin tulet sanoneeksi sen ihan selvin sanoa, niin expressis verbis, että se naisten ryhmä, näiden irtolaisnaisten vapaata seksiä vapaasti myyvien naisten... Niin, tai ei välttämättä aina myyvienkään. Ei, vaan niin kuin omaa harjoittavien. Nämä epäperäiset naiset ovat olleet etujoukona naisten tai auttamassa saamassa liikkeelle naisten itsenäistymistä nyt sodien jälkeen tässä kulttuurissa, missä me nyt elämme. Niin siis jos ajatellaan, niin kuin, että miten nämä naiset saattoi silloin käyttäytyä, niin se voi olla ihan normaali nuoren naisen toimintaa tällä hetkellä. Että niin kuin, itsemääräämisoikeus, autonomia. Ja itse asiassa tuossakin aineistossa niin kuitenkin niin kuin miehet suhtautuu jo tuolloin niin kuin jollain tavalla. Tämä on ehkä tietyllä tavalla suomalainen piirre, että miehet jollain tavalla niin kuin kunnioittaa sitä naisen autonomiaa, vaikka sitten onkin näitä, jotka myös yrittää hyötyä. Ja vähän niin kuin tuo muutama tapaus, jota voisi kutsua niin kuin raiskaukseksi niin kuin suomalaisille tekemään, tai siis toinen oli inkeriläinen, mutta että semmoinen tietynlainen kuitenkin, niin kuin, ja jos mä ajattelin vain omaa nuoruutta, niin mun mielestä, ja periaatteessa silloin kun oli se aika, kun itse reivattiin paljon, niin mun mielestä niin kuin suomalaisissa miehissä on ollut niin kuin semmoinen perussuhtautuminen, että naisen autonomiaa kunnioitetaan. Jaha, pannaan muistiin. Tämä on hyvä tietää. Miten on, kun tässä kirjassa selviää, tässä on siellä tämän korsuperinneaineiston ja miesten korsujen maailman kautta esitettynä meidän suomalaisten seksuaalisuuden järjestelyä sodan aikana, niin miten kun monia muitakin maita oli sekaantunut sotimaan, niin miten on suomalainen kulttuuri, sotaseksikulttuuri, minkälaista se on suhteessa? Me tiedämme, että olemassa Neuvostoliitto ja Saksa olivat huomattavat sotijat. Tai miten englantilaiset tai amerikkalaiset tai italialaiset tai onko meillä mitään vertailukohtaa? Tiedä, siis onko tämmöisiä vastaavia tutkimuksia, en ole silleen käynyt erityisesti kartoittamassa, mutta ei ole kyllä
en ole kyllä törmännyt siis tämän tyyppisiin aineistoihin. Että voi olla, että tässä on niin kuin jotain erityisen suomalaista, joka tulee tavallaan sitten tarinankertoa kulttuurista, jota ei välttämättä enää yhtä vahvasti ole kuin silloin, kun elettiin vielä tämmöisessä niin kuin kuulonvaraisessa kulttuurissa. Että tämä visuaalisuus on kyllä niin kuin vaimentanut sitä. Nyt, nyt mä sanon vielä meille kaikille, varsinkin meille kaikille miehille, jotka tiedämme, miten asiat ovat. Nyt on erittäin tärkeä homma, että tämän kirjan kirjoittaja on nainen, niin kuin kaikista voimme päätellä. Ja sen kirjoittaa tästä vitun voimasta ja muusta sellaista, minkä me hyvin tiedämme ja jota me tyydytyksellä tervehdimmekin tietysti riemumieli. Mutta kuitenkaan nyt tämä Sari Näre ottaa, nyt se ratkaiseekin Suomen selviämisen aivan uudella tavalla. Mehän olemme varmat, että torjuntavoiton me löimme Ryssän osasto kulmeen avulla. Sitten historioitsijat ovat kyllä sitä mieltä, että se johtuu lähinnä se torjuntavoitto, niin sanottu torjuntavoitto siitä, että Stalin lopetti hyökkäyksen, koska se oli kirje Berliiniin. Ja tällä tavalla kaikki, tämä oli ihan tällä tavalla tähän menettäneet sitä suurta Paavo Lipposlaista ainutlaatuistensa, mutta nyt Sari, älä kikata, nyt mä saisin Trysän päältä kiinni. Täällä on nyt tämä, mä luen esittää viimeisen lauseen, eikö me naureta siellä, hei, tämä on nyt vakava asia. Lopuksi kysymys kuuluukin. Olisivatko myös suomalaiset naiset joutuneet venäläisten sotilaiden hyvityksen ja koston välineeksi, eli siis raiskatuiksi, jos rintamakorsuissa ei olisi rakennettu yhteishenkeä nostettavaa miesten välistä intimiteettiä ja lojaalisuutta? Jos korsuissa ei olisi punottu luovaa ja röysiä seksuaalikerrontaa? Ja nyt mä vielä, tämä oli siis sivulla 370. Sitten mä luen vielä vahvemmaksi vakuudeksi sivulta 335-336. Nyt tässä on ensin pieni viittaus siihen, miten Neuvostoliittolainen sotilas kertoo yhdestä naisen teloituksista. Mielestäni tämänkaltainen sekä vihollista että omia asetelmatuksista voi paljastaa, että miksi suomalaiset pystyvät torjumaan venäläisen ylivoiman? Tapaus tuo esiin venäläisarmeijassa vallinneen hierarkian ja sen tuoman mielivallan. Se kertoo asevoimien liiallisesta hierarkkisuudesta, minkä takia yhteenkuuluvuuden tunnetta ei ole päässyt syntymään samalla tavalla kuin Suomen armeijan korsuista. Missä yhteenkuuluvuuden tunne siis Suomen armeijan korsuissa syntyi siitä, että me oli hirviä pulaa naisesta, ja puhumme vitusta ja sen kestävyydestä. On vaikea mieltää, että suomalaisessa rintamajoukossa olisi päässyt tapahtumaan vastaavaa. Eli vaikkapa naispuoliseen venäläiseen vankisotilaiseen rakastunut suomalaissotilas olisi komennettu ampumaan vangin. Suomalaissotilaiden virallista säännöstöä muovanneella vastarinnalla, eli tällä korsupuheella, mistä on puhetta, on saatu tasoitetuksi armeijan hierarkiaa ja luotu yhteishenkeä, jolloin rintamaveliä kohtaan saatettiin tuntea myös empatiaa. Ja kuten todettu, seksuaalikerronta oli yksi tapa luoda miesten kesken lojaalisuutta ja yhteisyyttä, mikä kasvattaa luovuutta. Ja sitten täällä johdannossa sivulla 17 ja 20 ja 25 ja 62 sanoi moneen kertaan, että itse asiassa tämä pelasti Suomen. Se on kukaan nyt mennyt tämä Suomen itsenäisyyden historia on mennyt ihan huomioon, se on vitun valta, joka meidät on vapauttanut. Ja se on, kun selitys kuulostaa minusta erittäin hyvältä. Nauraa. Ei, mutta se on juuri vitun valta, totta kai, ja vitun voima, totta kai. Miten se, anta Sari, kun sinä opettaa tuon nauramisen, katsotaan mitä tapahtuu. Pitäisikö vähän selventää tätä kohtaa? Selvennä, ihan rauhassa. Kun oli tämä yksi parti, siis yhden partisanit oli ottanut kolme suomalaista vankia ja sitten yksi niistä rakastui siihen yhteen vankiin, joka oli Elisi-niminen. Ja sitten tuli tämmöinen pari-kolme päivän päästä siitä vangiksi ottamisesta, tuli käsky, että vangista pitää päästä eroon. Ja siinä porukassa komennettiin tämä rakastunut Sergei ampumaan nämä sisarukset, jos toinen oli tämä Elisi, johon hän oli rakastunut.
Ja siitä tuli hänelle elämänikäinen trauma. Mutta mun mielestä se, niin kun mä nyt käytin sitä tämmöisenä esimerkkinä siitä, että et olisi ehkä vähän vaikea kuvitella, että Suomessa olisi toimittu näin. Että se hierarkia, mikä vallitsee, niin sen niin kun puitteissa voi käydä niin, että toimitaan näin epäihmeellisesti. Mutta aineisto haastaakin absoluuttisen sukupuolimoraalin vaatimuksen naisten siveystalkoista vastaavalla tavalla kuin virallista ideologiaa kiistävä erimuoto vahvisti taistelutahtoa. Kotirintamaa pidettiin kasassa tyydyttämällä naisia, jotka elivät puutteessa. Maanpuolustusta sekin. Eli onko nyt niin, että sotaa selvittiin nussimalla? Vaikka meillä oli puutteessa olevia miehiä, vaikka kuin kauheasti. No niin, no ihan hyvä kysymys, mutta en osaa tästä vastausta, mitään tyhjentävää vastausta, mutta luulisin, että se nyt jossain määrin helpotti asiaa. Joka tapauksessa, jos me hiukan ärkistämme, niin te puhumme ärkisemmin tämän saman asian, niin sinun ja Knut Wippingin esimerkiksi ja myös Väinö Linna ja koko tämän ideahan on, se idea on, että seksistä puhuminen ja niin, no siis seksin läsnä oleminen, sitähän se oli kaiken aikaa, niin kuitenkin sen sillä tavalla oleminen jollakin, kyllä varmasti olennaisella tavalla hävitti ja murensi sitä jäykkää hierarkiaa. Ja loi tosiaan, me yhdessä olimme kaikki puutteessa siellä ja sen takia me olimme puutteen kavereita, me olimme ystäviä, me olimme tovereita vitun puutteessa ja siinä on maanpuolustushengen. Joo, nimenomaan just se lojaalisuus ja intiimiys ja se, että oppii tuntemaan sen toisen ja toisen niin kuin heikot kohdat ja tietyllä tavalla kunnioittamaan myös sitä, että... Tällainen kirja on ja on ihan, tässä on valtava määrä niitä SKS:n dokumentteja ja aivan varmaa on, että kun me ensi vuonna katsomme esimerkiksi televisiosta ja kuuntelemme radiosta suoraan lähetystä tasavallan presidentin linnasta, kun sinne taas joku näitä entisiä nussioita saapuu sille vielä sikäli jotta hengissä, niin aivan varmaa, että tätä kirjaa ei siellä lueta. Lukekaamme me herran tähden, kun olemme vapaalla jalalla täällä. Kysymyksiä Sari Näreelle. Oho, laitasta olkeen, sulla oli ensimmäinen kuitenkin. Ota vähän mikrofonia ja puhu siihen lujaan sitten suoraan. No, haluaisin, kun on asiantuntijoita lavalla, niin tietää, että miten nuo sota-ajan korsujutut versus nykyarmeijan jutut. Vuonna 1969 ainakaan ei ollut kauhean paljon erilaiset. Te ehkä tiedätte paremmin niistä nykyjutuista. Mä voin vakuuttaa omaa tosiaan, että ei mitään eroa. Kyllä maanpuolustushenki elää. Ja vitun valta on voimassa. Sulla on seuraava, ole hyvä. Joo, mulla on kysymyskin, mutta toisaalta mä oon kiinnostunut tästä puhumista sen takia, että tuossa oli toi yksi tommonen presidentti Trump, joka sanoi, että on olemassa tämmöistä lockertalkia, ja sitten täältä löytyisi Saarikoski ja sun muuta toimittaja, että sanoi, että ei ole olemassa mitään tämmöistä lockertalkia, että se oli täysin bullshittia. No mehän Suomen miehet tiedämme, että Saarikoski oli väärässä ja Trump oikeassa, että aina on puhuttu pillusta ja pitääkin puhua. Mutta varsinainen kysymys koskee sitä, että koska 90% kaikista kaskuista, eli vitseistä ja huumorista ovat tämmöisiä navanalusjuttuja, niin onko tässä kirjassa niin kuin käsitelty näitä niin kuin, kerrotaanko siellä suorastaan kaskuja eli vitsejä? On tässä kaskujakin, että on erityyppistä genreä. Hyvä, yksi syy lisää ostaa. Tuolla on, aina menee vaan jäi sen. Hukkaa siihen mikrofonin ihan rohkeasti. Tuolla keskellä ei. Ajaa, minä haluaisin kysyä tästä kuoleman läsnäolosta ja sen vaikutuksesta. Vaikuttiko se raistavasti? Mä oon vähän eri mieltä tästä näiden juttujen luonteesta. Omana armeija-aikana niin ensin kahden viikon päästä niin kuin sanontatapa oli, että alkoi keittiön naisetkin näyttää kauniilta pari viikon jälkeen. Ja jutut oli kovia juttuja, mutta ne ei ollut, mun mielestä se oli aikamoista häveliäisyyttä sittenkin läsnä. Ja mun mielestä niin kuin,
tämmöinen korsoelämä, vaikka se oli tätä asemasota-aikaa, niin se vertautuu aika hyvin mun mielestä savottoihin ja savottaelämään. Ja mulla on semmoinen käsitys, että savotoissa seksipuheet ja seksikäyttäytyminen on ollut hiukan erilaista kuitenkin kuin sota-aikana korsuissa. Ja mulla on semmoinen ajatus, en tiedä pitääkö se paikkansa, mutta että väkivalta ja se kuoleman läsnäolo ja lähelläolo vaikuttaa ihmiseen raaistavasti ja sillä, että siihen tulee tämmöinen suorasukaisempi kuin muissa olosuhteissa. Joo, siis eturintamallahan ne jutut oli roisimpia. Mutta tosikin varmaan niin on monen lähtömiehiä kuin ihmisiä muutenkin noissa. Että täällä on myös näitä niin kuin, nyt pojat ennen kuin ruumis kylmenee, että sen tyyppistä aineistoa on myös tässäkin. Et, mutta sitten jos ajattelee niin kuin sieltä kerronnan merkityksestä, niin mä oon viitannut tähän mentalisaatioon silleen, että et jos ei pysty niin kuin kuvittelemaan jotain asiaa mielessään, niin se on niin kuin riski enemmänkin sitten sille, että tekee sen asian. Tämä on tämmöinen niin kuin Paul Wonakilainen pointti, että hän on tutkinut tämmöinen, Paul Wonaki on tutkinut nuorisorikollisia ja todennut justiin sen, että tämä kuvittelun kyky on heikompi näille, jotka niin kuin lähtee tekemään väkivaltaa. Voi ajatella, että tämä on jopa suojannut se, että niin kuin miehet on pystynyt niin kuin kertomaan ja jakamaan niin kuin tämmöisiä yllykkeitä niin siltä, että me voisi sitten mennä toteuttamaan niitä. Mä sanon vielä tästä näistä tukikämpistä. Mä olen joku veden ollut pyörinyt tuolla Savukoskella ja Pelkosenniemellä Sallassa joskus 60-luvulla ja tehnyt vähän radio-ohjelmia ja televisioon sieltä ja tutustunut niihin jätkiin. Kyllä siinä se tavallaan jatkui. Selvästi aistiin, että siis se sodan alan, se korsu, perinne ja kulttuuri jatkui, mutta pitää muistaa, että se oli kuitenkin sitten jo siviiliyhteiskunta. Ja vaikka kuinka oltiin missä tahansa Petäjässä Aijavaarassa tai muusta, niin kuitenkin viikonlopulla mentiin aina Maalikylään, mentiin kotiin. Ja se oli, mutta jos, kyllä se siitä puhe, mistä puhutaan, kyllä se ihan siis sama. Mutta olosuhteet tietysti puitteet ovat rauhanajan yhteiskunnan ja siviiliyhteiskunnan. Lisää Sarille kysymyksiä. Sitten loppu tähän näin. Ole hyvä. No joo. Minua kiinnostaa sikäli tämä tilanne, että nyt tänä kesänä sain tietää, että isäni oli kotiutettu siinä vaiheessa, kun minut on laitettu alulle. Aika likelle on ollut siinä kuukauden parin sisässä. Onneksi on kotiutettu sairaana miehenä. Ja sitten minun lähtökohtani on kuitenkin hämäläisestä seurantalolta ja äitini, joka hoiti puhelinkeskusta, niin hän kertoi tästä sota-ajasta hyvin kovia juttuja, kuinka Riihimäkeä pommitettiin ja pommikoneet meni ylitte. Ja sitten hän sen verran hän sanoi, kun rehellisenä keskuksenhoitajana, että hän saisi tämän kylän asiat kaikki sekaisin, jos hän puhuisi sota-ajasta. Sen verran on äitini muistia ja mä jäin kuuden vuoden, kun isä kuoli, että minulta jäi kysymättä monta asiaa. Ja sen takia mä oon tässä nyt opiskelemassa, että mä oppisin jotakin. Kyllähän esimerkiksi suomalaisissa elokuvissa Central Santra on erittäin tärkeä henkilö, joka pystyy dominoimaan. Tosiaan todella, jos haluat, että sehän saattaa sekaisin. Kyllä, hän tiesi kaikkea. Niin, tässähän on tässä kirjassa yksi Central Santra, jolta löytyi se tekopenisviritelmä. Kerro se tekopenisviritelmä, juu, se oli hyvä. Siinä oli kaksi nimittäin, isompi ja pienempi. Niin, siis se oli siis silleen, että hän kuolipesästä tai tavaroista löytyi tämmöinen, joka vedellä täytettiin, tai kaksi semmoista jotain ranskalaisvalmisteista. Se oli lämpimällä vedellä ja 40 asteessa. Se oli ranskalaisvalmista, ja nimismies sen käänsi, jos se osaa sen verran ranskaa. Mä oon lukenut tämän kirjan, niin huomaa. Niin, hyvä. Ja sitten hänen luonaan kävi paikan opettaja tänään sunnuntaisin, joka sitten muutti pois sieltä kylältä, kun paljastui tämä
lesbosanaa käytetty, mutta kuitenkin että viittaus tämän tyyppiseen suhteeseen paljastui tämän kuoleman jälkeen. Tämmöisten kaikkien salaisuuksien päällä me olemme eläneet ja rauhassa nukkuneet, emmekä tiedä yhtään mitään. Ja itse olemme näitä salaisuuksia myös tekemässä. Mutta sillä kai me ollaan näin aktiivisia oltu, kun isät oli puutteessa 5 vuotta. Joo, joo. Oletko nyt varma, että se oli... Mitä te koista nyt olet? Oletko ihan varma? Joo, koska mä syntymään josta. No joo, meillä varmat päivät. Lisää kysymyksiä, kun tässä on kerran Sari olemassa. Vai mennäänkö ruveta koistamaan kirjaa jo? Mikä ettei? Seuraava Taanilan tunti on Vapaussodan aattopäivinä. Se on 25. päivä tammikuuta ja silloin täällä on Paavo Castrén, joka on kääntänyt Homerosta uudelleen. Silloin soditaan kyllä lujasti ja katsotaan myös vieraita naisia. Ja vitun valtaisen ja vitun voimassa on sielläkin. Muistakaa Penelope. Ei mitään muuta kuin nyt Sari kirjoittaa nimeänsä kirjaan ja pistäkää tämän kirjan kertomaan, koska tämä tekee varsinkin kaikille reservuksen kerholaisille ja niiden rouville ja kaikille maanpuolustushenkilöille ja kaikille tämmöisille niin kuin joululahjaksi sitä ihtiään. Ei mitään muuta kuin hyvää joulua meille kaikille. Kiitos kaikille, hyvää joulua. Tulkaa sitten Sampi.